Okei. Onko riittävästi äänet? Meillä on nykyaikainen tekniikka. Onko se vedossa siellä ainoastaan vai? On. Se ei ole lähtenyt. Sitten kun se kansi nousee, niin lähti. Tämä on Plasma TV. Samsung HTV-valmis. Ylhäällä on aika. Ja tässä on myös musiikkia ja ääni. Ja joka perjantai tapahtuu semmoinen pieni ihme Savossa. 11 illalla myös täällä. Ensimmäinen Koskenkorvan pullon jälkeen minä huomaan, että mä soutuvana ajan hitaasti eteenpäin. Mutta vain perjantaina kello 11. Se on se aika, me savolaiset, me juomme alkoholia työn jälkeen. Ja reilusti. Sen jälkeen me olimme 2 päivää väsynyt. Rauha on kotona ja maanantaina savolainen on paras työntekijä ympäri Euroopassa. Turkulaiset ja helsinkiläiset juovat joka päivä. Aivan. Ei ihan joka päivä. Apropos Suomi on pieni maa. Kaikki presidentit olivat täällä. Se ei ole niin iso asia. Koivisto oli, Mahtisaari oli ja kolmas oli. Tarja oli myös. Tarja soitti vaalin jälkeen heti yöllä minulle. Jyrken, hyvä ystävä, minä voitin, ihanaa. Minä olen nyt koko Suomen kansan presidentti. Minä sanoin, Tarja just puolet sanovat, että ei sinulle. Ei oli puoli, vain 48,2. Mutta minä hoitan nyt koko Suomi. Minä sanon, me olemme jo nyt onnellinen, jos minä hoitan ulko- ja turvallisuuspuoli. En hoita enää, se on niin tyltä, minä en jaksa enää. Ja siitä minä kysyn, kuka hoitaisi minun ystävä Vladimir Putin Venäjästä? Minä on aina siellä ilmainen ruoka ja mielipito on aina sama. Minä kysyn, entä Amerikka? Amerikka on liian pieni. Minä saan joka päivä kutsu sinne, minä en mennä Amerikkaan. Ja sitten minä kysyn, hyvinvointi? En sano, jos esimerkiksi hänelle käy huonoksi, sinä voit lähettää semmoinen virallinen annomuspaperi presidentille ja hyvinvointi tapahtuu. Minä sanon, Tarja, että mä olen huippu, mistä mä saan tämän paperin, sanon kuulijoille, mistä vain. Tässä se on se virallinen annomuspaperi. Minusta tämä on vähän väärin, mitä meidän presidentti sanoi. Hyvinvointi tulee vain, jos me teemme raskasti työtä. Ja jos me olemme enemmän fiksu tulevaisuus, se on enemmän hyvinvointi tulee. Ei ole enää laiton lako, ei ole pitkä lako enää. Me huomasimme, pitkä lako tekee aina, tapaa aina paperikone Suomessa. Meillä ei ole niin paljon paperikoneita. Olemme vähän fiksumpia nyt. Olemme. Tämä paita on myytävänä. Kiitos. Ja jos haluat, sinne maskout. Okei. Menemme eteenpäin. Thank you. Ja tämä on mun kirja.